Heippa taas. Nyt on käynyt niin hassusti, että mulle on tullut 7000 tilaajaa, mikä on taas ihan uskomatonta. Ja mä lupasinkin jollekin jo, että sitten kun jos ja kun tulee 7000 tilaajaa, niin sitten tehdään taas arvonta. Ja mulla on tässä kerättynä nyt kaikkia kesäisiä juttuja, mitkä mä aion arpoa. Ja nää on mun itse ostamia ja nää on sellaisia, mitä mulla on aina useampi tuolla varastossa, koska mä myin itse näitä Avonin tuotteita, niin mä voin sieltä ottaa sitten aina ja laittaa arvontaan. Ja pihakukkia kävin keräämässä. Meillä kasvaa näin monta lajiketta. Mä en ole mikään viherpeukalo, että toivottavasti nää kelpaa vähän niin kuin juhlan kunniaksi. Ja sitten mä halusin muutaman faktan sanoa mun tästä kanavasta. Elikkä mä näen sieltä mun omilta sivuilta aina, että minkä tyyppistä mun katsojakunta on. En tokikaan näe, että kuka on katsonut mitäkin videota tai näin poispäin. Mutta sellaiset asiat näin, että naisia on 92%. Elikkä miestilaajiakin on aika paljon. 7000, kun ottaa 8% on miehiä, niin siitä tulee näin paljon. Elikkä on useampi mieskatsojakin, että vaikka mä yleensä puhunkin niin kuin kosmetiikasta ja sellaisesta kauneudenhoidosta, niin silti niin kuin tietysti miehetkin totta kai voi hoitaa ihoa ja tiedän miehiä, jotka meikkaavatkin, että aivan ihanaa, että on edes se 8% sitten miehiäkin. Ja ikähaarukka on tämän YouTuben tiedostojen mukaan se on 13 ja sitten on yli 65-vuotiaitakin. Mutta mä tiedän, että mulla on paljon nuorempia, esimerkiksi ihan 2-vuotiaita katsojia, että terkkuja vaan sinne. Ja sitten monet on 10 vuotiaita vasta, että sillä mä yritän pitää tämän mun kanavan sellaisena, että tää on kaikille sopiva ja täällä ei kovin usein kiroilla ainakaan, vaikka mä näin niin kuin normaalielämässä saatan joskus vähän kiroillakin, mutta täällä kanavalla en yleensä. Ja sitten yritän pitää aihepiirit sellaisena kiinnostavana, että mahdollisimman moni niitä tykkäisi katsoa. Ja suurimmat ikäprosentit kuitenkin menee sitten 18 ja 44 väliin. Elikkä mun sellainen keskivertokatsoja on noin 25-27-vuotias nainen. Ja sitten sieltä näkee myöskin, että Suomesta katsotaan videoita 96%, että melkein kaikki, jotka katsoo, on niin kuin täällä Suomen maassa. Mutta sitten sieltä löytyy myöskin Alankomaat, Espanja, Saksa ja Ranska. Ja nämä oli niin kuin 5 suosituinta. Ja sitten seuraavaksi suosituimmat paikat, tai mistä on eniten katsottu, oli Turkki, Yhdysvallat, Ruotsi, Venäjä ja Viro. Ja sitten mitä muita sieltä löytyi ihan randomia, mille osui sitten jotakin ihan muutamia prosenttiyksiköitä, että paljonko sieltä katsotaan, niin, tai kymmenesosia oikeastaan prosenttiyksiköstä, niin sieltä löytyi Saudi-Arabia, Arabiemiirikunnat, Vietnam, Moldova, Chile, Filippiinit, Nicaragua ja Costa Rica. Eli aika kansainvälistä meininkiä ja ottaen huomioon, että mulla on 1 tai 2 englanninkielistä videota, niin ehkä ne katsoo sitten vaan niitä, koska tai sitten siellä on jotain suomalaisia, jotka on muuttanut noihin maihin ja katsoo sitten sieltä käsin mun videota. Tai siis joku vain osaa suomea, vaikka esimerkiksi Nicaraguassa. Ja jos sitten mentäisiin tähän arvontaan, eli mulla on nyt oikein säännöt tässä lapulla, koska mä aina unohdan sanoa jonkun tärkeän. Eli ensimmäinen sääntö on, että olisi tämän mun kanavan tilaaja. Eli tuosta alapuolelta voi painaa sitä tilannappia, niin sitten on kanavan tilaaja. Ja sitten on oikeutettu osallistumaan tähän arvontaan.
Ja sitten mä pyytäisin jättämään siihen kommenttiin toivevideon, ihan mitä haluaisit nähdä minun kanavallani. Ja niin perhettä varmaan pyydetään aika paljon, mutta mä haluan pitää tämän niin kuin vaan, että pääasiassa puhutaan kosmetiikasta ja tietysti teen jotain hauskoja haastevideoita silloin tällöin, että sellaisiakin voi toki laittaa, mutta mun perhe ei aio osallistua ilmeisesti näihin videoihin, että niitä ei tulla sitten täällä näkemään. Ja sitten jaa tämä video tai mikä tahansa mun video, sun lempivideo vaikka, niin jaa se sosiaalisessa mediassa ja kerro siinä viestissä myöskin, että missä jaoit sen. Esimerkiksi, että Facebookissa. Ja jos oot alaikäinen, niin muista ihmeessä kysyä lupa vanhemmilta, koska jos sä voitat, niin mun pitää saada osoite, mihin mä voin toimittaa nämä palkinnot. Ja sitten myöskin sitten vielä sähköpostiosoite siihen viestiin. Ja arvonta suoritetaan 1.7.2015, että tässä on nyt viikko aikaa. Ja voittajalle ilmoitan henkilökohtaisesti siihen sähköpostiosoitteeseen, minkä hän on toivottavasti jättänyt siihen viestinsä alle. Elikkä siinä pitää olla toivevideo ja sitten missä jaoit mun videon ja sähköpostiosoite. Eli kolme asiaa jätä kommenttina tähän, niin niiden kesken sitten suoritan tämän arvonnan. Ja mikä tämä palkinto sitten on, eli tässä on 6 Avonin tuotetta. Ja mä otin tosiaan tällaisia kesäisiä juttuja. Ja ekana on tämä Avonin Nutra Effects, tällainen kosteuttava kasvovoide. Ja näitä on erilaisia, näitä voiteita eri käyttötarkoituksiin, mutta mä otin nyt tämän kosteuttavan, joten se käy aika monelle. Ja sitten on tällainen Eyeshadow Primer, eli silmämeikin pohjustusaine. Ja tää on tällainen söpö lasipurkki. Ja tää oli justiin Kauneus- ja terveyslehdessä, voitti kaikki Yves Saint Laurentit sun muut mennen tullen. Eli tämä oli Raadin, Kauneus- ja terveyslehden Raadin mielestä paras silmämeikin pohjustusaine. Eli joku onnekas saa tämän ilmaiseksi. Ja näitä voi tosiaan tilata Avoninkin sivuilta, että nuo maksaa jonkun, tuokin on yleensä alle 10 tuo silmämeikin pohjustusaine, että ei ole hinnalla pilattu. Ja sitten mulla on tällaisia kesäisiä tuoksuja. Toinen on Eau de Toilette ja toinen on tällainen vartalosuihke. Siinä on kukkaista ja sitruunaista kevyttä tuoksua. Ja sitten tää on yksi mun lempituoksu tällä hetkellä Avonilta, eli tää on Some White Bright tuoksu. Ja tää pullo ei nyt oo mitenkään, tää on lasia kuitenkin, mutta tää ei oo mitenkään niinku vaaleanpunainen, söpö ja kaunis, mutta tää tuoksu on ihan mahdottoman ihana. Siinä oli jotain kukkaista ja vähän hedelmäistä ja tosi raikas, kevyt, naisellinen, kesäinen. Ihan, siinähän lukikin sumeri jotakin. Ja sitten tietysti Big & Daring ripsari. Tää tuuhottaa tosi nopsaa. Ja tää on sellaista märkää ja tällä saa tosiaan nopeasti sitten valtavat ripset. Että jos sellaisesta tykkää, niin kannattaa osallistua arvontaan. Ja sitten vielä vipana on Shooting Strawberry. Tällainen huulivoide, mistä tulee sitten vähän väriäkin. Se on tällainen ihan peruspunainen, että siitä tulee vähän sellaista punaista hehkua sitten huulille. Plus, että se hoitaa, mikä on kesällä plussaa. Ja kiitos vielä kaikille tilaajille ihan super paljon. Tää on jotenkin niin valtava määrä ihmisiä, että ei sitä osaa edes ajatella. Ja en niin kuin, en olisi ikinä uskonut saavani näin paljon katsojia, mutta kiitos tosi paljon kaikille ja onnea arvontaan kaikille. Ja muistakaa katsoa sitten 2.7. sähköpostia, josko siellä olisi multa tullut onnittelu, voittoonnittelut. Ja nähdään taas seuraavassa videossa. Heippa!